Tuntuuko joskus siltä, että Google on väärä työkalu, kun haet ideoita ja inspiraatiota? Siinä tapauksessa sinun tulisi tutustua Pinterestiin. Pinterest tulee sanoista pin ja interest, eli harrastuksen tai kiinnostuksen kohteen tuominen esille. Voit kirjautua tunnuksilla, joita luot tässä, tai käytä vaikka Facebook-tunnuksiasi. Voit aloittaa hakemalla ja voit käyttää suomenkielisiä hakusanoja. Ja tämä jopa ehdottaa alakategorioita. Jos löydät jonkun hyvän idean, voit tykätä siitä. Siinä tapauksessa tulet löytämään kaikki tykätyt kuvat, ja ne ovat ainoastaan sinun omiasi. Jos valitset pinit, sinun tulee luoda taulu. Taulu voi olla julkinen tai yksityinen. Ja tässä laitan tämän keppihevosen tänne ideoita tauluun. Näin. Voin käydä sivustossa katsomassa, mistä tämä on alun perin, ja voin tästä saada enemmän tietoa. Voin lähettää toiselle Pinterest-käyttäjälle tämän linkin tai jakaa sen vaikka Facebookissa. Tässä lyhyesti, mitä voit löytää täältä. Voit käyttää tätä myös oppilaittesi kanssa. Olen tässä luonut taulun luokka 5b. Ja tähän lisään sitten omia pinnejä. Jos kuvasi löytyvät jo jostain blogista tai kuvapalvelusta, hae vaan linkki ja liitä ne tänne. Muussa tapauksessa hae ne suoraan laitteestasi.